Kehitetään kaukolämmöstä entistäkin kilpailukykyisempi ja vähäpäästöisempi lämmitysmuoto. Hyödynnetään entistä enemmän uusiutuvia energianlähteitä, kuten biopolttoaineita, geotermistä energiaa ja ylijäämälämpöä sekä älykkäämpiä ratkaisuja. Noin neljäsosa Suomen hiilidioksidipäästöistä syntyy rakennusten lämmittämisestä. Suuri osa lämpöenergiasta hukataan taivaalle ilmanvaihdon kautta. Kaukolämpöjärjestelmän lämpötilaeron ollessa pieni, pumppaamiseen tarvitaan paljon sähkötehoa. Myös savukaasupesureiden hyötysuhde ja verkon toimituskapasiteetti kärsii. Fossiilisilla polttoaineilla on edelleen merkittävä osuus tuotannossa ja sen aiheuttamissa kasvihuonekaasupäästöissä. Tällä hetkellä noin puolet Suomen kaukolämmöstä tuotetaan uusiutuvilla polttoaineilla. Lisäksi noin 9% kaukolämmöstä tuotetaan kierrättämällä hukkalämpöä. Nykyisen järjestelmän haaste on vastata tulevaisuuden tarpeisiin. Fiksuilla ratkaisuilla saadaan aikaan huomattavia parannuksia kaupunkien energiatehokkuuteen ja kaukolämpöjärjestelmään. Älykkäällä ja avoimella etäohjausjärjestelmällä varustetut lämmönjakolaitteistot siirtävät energian tehokkaasti ja tarpeen mukaan taaten hyvän jäähtymän. Siksi koko järjestelmän energiatehokkuus paranee merkittävästi. Älyratkaisujen avulla saavutettavan paremman jäähtymän ansiosta menoveden lämpötilaa ja virtaamaa voidaan laskea. Lämpöhäviö vähenee ja teollisten lämpöpumppujen sekä savukaasupesurien toiminta tehostuu. Energialaitosten kokonaiskustannukset pienenevät ja myös päästöt vähenevät. Avointen IoT-sovellusten ansiosta muun muassa energian tuotannon ja jakelun optimointi, kulutusjoustot ja kaksisuuntainen energiakauppa on mahdollista toteuttaa jo tänään. Tulevaisuuden kaukolämpö on täällä.